Hi, Paul. So here I am, your sexy blonde woman from Finland. And midsummer, I'm spending here for the week. Okay, I'm getting back to you. Bye. No, lapsen isä on ulkomaalaissyntyinen mies ja hän on 46-vuotiaasta täyttänyt ihan pari viikkoa sitten 47, että hän on 5 vuotta vanhempi ja hän on tummahiuksinen ja ruskeasilmäinen ja komea mies, mutta ei siitä, sanotaan, että tämä on sellainen aihe, että ei tässä vaiheessa vielä hirveän paljon siitä enempää, mutta että hän on hyvin sellainen, tulee sellaisista piireistä, että on hyvin, hyvin perhekeskeinen. Ja nämä pienet kahvilat täällä vanhassa kaupungissa, niin nämä tosi tunnelmallisia Espresso House nämä, missä voin mennä vähän hengaille ystävien kanssa ja istuun. Nyt on tänään perjantai, viikonloppu alkaa. Ja itse asiassa nyt mä aletaan lähestyä mutta niitä katuja, missä toi Paul kosi mua. Me tavattiin hyvin klassisesti ravintolassa ja mä olin mä yritin laittaa Tinderiä päälle, mutta mä en saanut sitä toimia. Ehkä sekin oli sitten johdatus, että Tinder ei jostain syystä alkanut pelaamaan. Ja mä tykkään laulaa, niin mä menin karaokeen. Mä ajattelin, ei mulla ollut muuta mielessä oikeasti silleen, vaikka mä puhuin tuosta Tinderistä, mutta ei mulla ollut muuta, hirveän paljon muuta siinä mielessä, kuin se, että olisi kiva päästä vähän tapaa ihmisiä ja laulaa karaokea. Ja siis hän tykkäsi niin kuin mun esiintymistavasta, että hän niin kuin kysyi multa, että onko mä esiintyjä, tai niin kuin, että mitä mä teen työksi, että missä mä oppinut tanssimaan näin, mä niin kuin tanssin sen kanssa ja muuta, mutta että silleen se oikeasti siis lähti tosi tämmöisissä aika klassisissa merkeissä, mitä monet ihmiset tapaa. Mä oltiin tässä näin, mä oltiin kävelemässä näillä kaduilla vanhassa kaupungissa, kun hänellä oli itse asiassa semmoinen idea, että hän olisi halunnut mennä yhteen semmoiseen niin kuin tämmöiseen oikein vanhan ajan paikkaan, missä ihmiset tanssii pöydillä ja vähän semmoinen tunnelma kuin Tallinnan vanhassa kaupungissa jossain ravintoloissa, semmoinen vanha haansa, no semmoinen meininki, mitä siellä on, niin siellä olisi, hän oli suunnitellut, että olisi kuuluttanut, että Johanna Suomesta ja niin kuin, että siinä oli suunniteltu valmiiksi näitä, mutta kun mä olin välillä vähän väärinkäsityksiä, mä ymmärsin, että se olisi niin kuin joku vähän baarityyppinen, mihin halusi mennä. Mä olin vähän väsynyt, mä sanoin, että mä oikein jaksaa, että mennä mieluummin johonkin tunnelmalliseen kynttiläravintolaan syömään. Olisi pitänyt kuunnella. Välillä niin kuin, kun hän on sanonut jotain, minun pitäisi enemmän kuunnella, että mitä hän haluaa ja sitten tehdä niin. Mutta kuitenkin, niin nämä on nyt niitä maisemia, missä mun täytyy miettiä, että mennään tänne päin. Mun mielestä hänessä on sellaista karismaa, mitä niin kuin, mä tykkään semmoisista ihmisistä, joissa on karismaa. Ja se karisma on mielenkiintoinen asia, kun se on semmoinen, että sitä joko on ihmisestä tai ei ole. Ja sitten semmoista tietynlaista kemiaa niin kuin jonkun ihmisen kanssa, mikä niin kuin vaan toimii tai ei toimi. Et sitä on vaikea kuvailla, se on jännä juttu. Mä tykkäsin niin kuin hänen tämmöisestä tosi semmoisesta herrasmiesmäisestä niin kuin eleistä ja semmoisesta huomioottamisesta ja romanttisuudesta ja semmoisesta, mitä mä uskon, että monet naiset arvostaa. Ja sitten siitä kansainvälisyydestä, kun mä itse olen niin paljon nähnyt maailmaa, niin muhun vetosi tosi paljon tässä miehessä se, että hän on asunut Lontoossa 9 vuotta ja niin kuin matkustanut paljon Euroopassa ja niin kuin nähnyt paljon maailmaa. Ja sitten hän oli semmoinen fiksu mies, niin kun, että hänen kanssa pystyi keskustelemaan. Se oli yksi asia, mikä vetosi muhun, että kun mulla on joskus ollut semmoisia ihmisiä, että heidän kanssa ei oikein voi puhua mistään. Niin mä tykkäsin hirveän paljon siitä, että siinä oli siis kemia alusta alkaen ja sitten oli nämä tämmöisiä monta muuta hyvää niin kun piirrettä. Ja sitten hän on semmoinen, mä tykkäsin siitä, niin kun, niin kuin semmoisista miehekkäistä piirteistä, että hän on semmoinen tosi kauniit ruskeat silmät ja tumma tukka ja semmoinen, niin kuin mä tykkäsin hän oli niin kuin miellyttävä myös ulkonäöltään. Minä olen romantikko, niin mä tykkään kaikista kynttiläillallisista ja näin. Mutta mun syntymäpäivänä 29. heinäkuuta 2020, kun täytin 42 vuotta, en ole enää ihan nuori, niin me oltiin täällä kävelemässä tämän mun
komean, ihanan miehen Paulin kanssa. Ja tässä on tämä ravintola, mihin me mentiin illalliselle. Me istuttiin silloin täällä takapöydässä. Meillä oli täällä kynttilä illallinen tässä pöydässä. Ja me syötiin täällä mun yksi lempiruoka sisäfilepihvi ja uuniperuna. Niin, mutta että mä muistan, mun mielestä mä otin silloin, olisiko ollut poron käristystä. Mä istuin tässä ja hän tilasi tähän näin kakun. Sitten meillä oli tässä näin alkoholitonta champagnea. Ja sitten tässä näin niin kuin juhlistettiin mun synttäreitä. Ja sitten tässähän niin kuin, sit kosi mua. Hän tässä näin niin kuin tämän sormuksen sitten mulle antoi. Ja siis todella oikeasti siis yksi kauneimpia tekoja, mitä mies voi naiselle tehdä, on kosia. Tämä on mennyt vähän samalla tavalla kuin jossain amerikkalaisessa leffassa. hän ei tiennyt niistä asioista mitään, mutta sitten hänellä on ystäviä kanssa, ulkomaalaissyntyisiä ystäviä, jotka oli löytänyt mua niin kuin netistä, ja sitten he oli niin kuin kiusatellut tätä miestä, että tiedät sä, että ootko sä kattonut, että kuka tämä tyyppi on. Ja sitten hän niinku katsoi enemmän, että ai, että tämä löytyykin Wikipediasta. Mutta me ollaan enemmän niinku tehty siitä semmoista, että se on, niinku, että se on ollut silleen, hän on ottanut hirveän hyvin sen. Että silleen, että hän on niinku ottanut se silleen, että okei, että hän ymmärtää, että niinku tämmöinen media-ala ja muut on niinku mun työtä. Työtä siis silleen, ja jos esiintymiset on mun työtä, että hän on ottanut silleen sen hyvin. Mutta että eihän niinku muuten ole itse mitenkään halua, kyllä on tehnyt hyvin selväksi, ettei halua olla sille esillä eikä julkisuudessa. Et kun ajattelee niin kuin muuten mun elämää tähän asti, niin sit se on ollut niin kuin aiemmat häät oli julkiset. Ja niin kuin, et kun tuotiin liian nopeasti esille kaikkeen mediaan, niin sit siitä niin kuin se kääntyi sitten päinvastoin, että meni negatiiviseksi. Mun perhe ja lähipiiri suhtautui lapsen isään hyvin positiivisesti. Ja vielä enemmän positiivisesti ajatellen mun historiaa ja miehiä, mitä aiemmin on ollut. Niin mun sisko kommentoi, Jasmina kommentoi näin, että tämähän on ensimmäinen mies, Johanna, joka on selvä järkinen. Joo, eli Paul, niin hän tietää kyllä, niin kun, että mä haaveilen siis timanttisormuksesta, mutta että se timantti on kuulemma sitä varten sitten, kun mennään oikeasti naimisiin. Mutta hän oli ajatellut niin tosi kauniisti, että hän halusi jonkun muunlaisen sormuksen kuin tavallisen kultarenkaan. Niin hän hankki tämmöisen smaragditimanttisormuksen, mikä on oikeasti upea. Mutta niin sitten hän on sitä mieltä, hän varmaan niin ajatteli tuo vihreä väri, niin kuin mun isän ja äidin rippisormus on tämmöinen, jos on 3 smaragdia. Mutta sitten hän oli sanonut tälle, että niin kuin, hän yritti löytää mulle rubiinia. Hän olisi halunnut rubiinisormuksen, mutta niissä rubiineissa niin ei ollut mun kokoa. Mulla on pienet sormet, pienet kädet, niin siellä kun mulla oli liian suuri sormuksia. Ja hän oli nimenomaan halunnut kosia mua syntymäpäivänä 29. heinäkuuta, milloin mä täytin 42, niin 42 kauheat. No kuitenkin, niin ihana ajatus. Ja siis enemmän kuin ihana ajatus. Kaikkein kauneet, mitä mies voi tehdä, on kosia naista. Se on niin kuin kaikkea upeinta. Teot ratkaisee. Monet puhuu kaikkea, mutta ei tee mitään, mutta tämä mies kyllä tekee. Mutta hän sanoi, että me voidaan, jos mä haluan, niin vaihtaa tämä smaragdirubiiniin. Tai sitten mä oon ihastunut pinkkiin safiiriin, niin pinkki safiiri voidaan laittaa myös tähän tilalle. Mutta ei mulla nyt oikeasti silleen niin merkitys sillä, että olisiko se rubiini tai safiiri. Ehkä enemmän mun väri kuin tämä smaragdivihreä, mutta tässä nyt oikeasti se ajatus ratkaisi kaikkein eniten. Mutta mennään nyt silleen katsoa, että mennään katsoa Paulin kanssa noita kihlasormuksia. Hänelle semmoinen joku ihan semmoinen maskuliininen, makea, paksukultainen sormus. Niin sitten samalla reissulla niin katsomme sitten, jos me saadaan tässä smaragdi, voidaan vaihtaa rubiiniin tai pinkkiin safiiriin. Mutta katsomme sitä, koska rubiinit esimerkiksi, nehän on tosi upeat myös. Mutta näin, mä muistin hyvin tämän ravintolan täällä Tukholman vanhassa kaupungissa, missä hän kosi mua. Että hän on elänyt semmoista, vähän niin kuin minäkin, vähän villiä elämää välillä ja bilettänyt siellä sun täällä ja muuta. Ja hänellä on kuitenkin ikässä verran paljon, että hänkin haluaa niin kuin asettua aloille. Siihen me niin kuin pyritään, että meillä olisi yhteinen perhe.